Tervetuloa Tuulasi Netti pariin. Genoin autonäyttely avaa Euroopan autokevään. Siellä on monenlaisia uusia autoja, jotka Suomessakin varmaan menee kaupaksi. Audi A4 on esillä, eikö niin? Lopullinen vahvistus puuttuu, mutta hyvin todennäköisenä sitä ainakin voi pitää. Että passathan on ehtinyt jo Suomeenkin asti. Juuri näin. Superbista tiedetään, että se on helmikuun puolivälissä ensi illassa. A4 tiedetään, että menee uusiksi tänä vuonna. Juuri näin. Hyvin todennäköistä, että on Geneves esillä. No, mutta ei tarkempia tietoa oikeastaan. Ei oikeastaan tässä vaiheessa. Että, tuota, Audille tietenkin todella tärkeä malli, se on Aivan. sanomattakin selvää. Ja nyt jos katsoo, mitä Passatissa supervis on nähty, minkä tyyppistä varustetta sinne tulee, niin kova kilpailija on. Se Mersuhan uudistui viime vuonna. Ja... Se on vähän tyylisiä, koska kysymys, että minkä näköistä nyt tehdään. Että... Kyllä. Joo. No, Audi tekee varmaan ihan hieno auto. Sitten on tosi omituinen uutuus Bemarilta. Mikä tällainen kakkosena Grand Tourer on? No ainakin puritaaneilla menee varmaan aamukahvit väärään kurkkuun, kun lähdetään etuvetosta seitsemän paikkaa tila autoa myymään BMW-logolla. Niin se on vähän niin kuin pidennetty siitä normaalista. Kyllä, kaksi Aktivitourerahan on Suomessakin myynnissä Joo. ja Grand Tourer on kaikki ennakkotietojen mukaan pidennetty versio. Todennäköisesti akselin väliä pidennetään entistä tila-automaisempi. Mutta tämä on aika ilmiöitä, että et kaikkea pitää pystyä tarjoamaan. Hei BMW ajamisen iloa, pikkubussi. No, tätä odottaa Grand Tourer. Just niin. Ja sitten Bemarin kilpaileva merkki on Jaguar. Mitäs Jaguarilla siellä? No, tällä hetkellä ei ole ihan varmuutta, että ehtiikö uusi XF vielä. Aivan. Mikä se on XF? No, Bemarin maalistusta se vastaisi 5. Okei, niin kuin vähän isompi. Ja tota, nähtiin Jaguarilta XE, joka on vasta vastaavasti kolmas sarjan kokoinen. Kyllä, kyllä. Ja tota, XF on tulossa, mutta ei ole välttämättä Genevessä esillä vielä. Saattaa jäädä New Yorkiin. Että se voi olla yllärinä sit, jos se on. Kyllä, tai jonkunlainen konsepti. Niin, versi, niin joku, joku niin. Tai. Joo, joo. Ennakkoi. Joo. Ennakkoi. Tota, New Yorkiin ehkä säästetään. New Yorkin näyttely on pääsiäisen aikaa ja siellä taas ei ole niin paljon maailman uutuuksia. Aivan niin, ja Jaguarille jenkkimarkkina on tärkeä. Kyllä, siellä, siellä saisi hyvän näkyvyyden ja joo. todennäköisesti Jaguar tekee tähti, niin, Okei. Okay. Katsotaan vähän tavallisempia autoja sitten siihen perään tosiaan, että Opel on jännän linnan, että tuota, nimetään autoja ei naisen vaan miehen nimen mukaan, että on Adam ja nyt on tulossa Karl. Mikä on Karl? No Karl oli Adam Oppelin poika muistaakseni. Aha. Ja, tota, siitä, että minkälainen auto se on, niin me tiedetään sen verran, että se on edullinen, varsin tilava ja todella pieni. Aha. Eli ehkä Agila olisi sellainen. Niin, että vähän on... niin kuin korkeampi. Kyllä, ja Joo. pyydän muuten Englannissa Vauxhall Vivan nimellä. Ja apua. Se saattaa herättää mielikuvia muihinkin kuin myönteisiin suuntiin. Joo, joo, siis Vauxhall Viva, ne, jotka tietää, että sehän on Suomessa se on vaiva ja niin edelleen, mutta se on legendaarinen nimi siellä, Tehne vahingossa sitä Siinä on enkeli. pakko olla jotain ei, hyvää enkeli. ikään kuin Englannissa. Kyllä. Joo, okei, okay, jäädään odottamaan. Ja sitten meikäläisiä Suomessa erityisesti koskee Toyotat, ja Toyota myy nyt viimeistä erää näitä nykyisiä Avensiksi. Onko se facelift tulossa sitten Geneveen? No. Toyotan tyyliin ei kuulu kertoa etukäteen juuri mitään mutta Joo. jonkunlainen facelift on ilmeisesti Avensikseen tekeillä. Tässä on ollut kaikenlaisia juoruja matkan varrella, että Avensista ei välttämättä niin, Euroopassa tään. ollenkaan. Joo. Kyllä, että saattaisi tulla jotain crossover-tyyppistä tilalle. Mutta, että, tuota, jotain voisi olla. Melko todennäköistä on se, että jonkunlainen facelift Avensikseen tehdään niin kuin tässä vaiheessa ja sen jälkeen katsotaan, mitä jatkossa. Just niin, okei. Okay. Ja sitten vielä sokerina pohjalla meillä on uusi VV Touran, eikö Joo, kyllä sen, senkin lopullinen vahvistus puuttuu, mutta tässä vaiheessa me voidaan pitää sitä aika todennäköisenä, koska on kuitenkin golf on suht tuore. Sportsvan tehtiin plussan tilalle. Touran perustuu vielä edelliseen golfiin. Aivan niin. niin nyt, jotain nyt sieltä on olisi tulossa. ikään kuin sen tila, oikean tila aika. Ja Sportsvanhan on isompi kuin plussa, Aivan. korkeampi, tila mikä tarkoittaa, että touran voidaan tehdä vielä isommaksi. Niin, siitä tulee ja, vähän kaappimaisempia. Kyllä, tie. kyllä. No. Et että mitä se käytännössä tarkoittaa. No, maa, maa, maaliskuun alussa sitten nähdään, kyllä. että mitä siellä oikeasti on esillä.